Tervehdys, ystävät. Olen täällä kertoakseni tarinan, jonka itse kuulin Agraban lumotuilta kaduilta. Kertomus Aladdinista. Voit seurata tarinaa kirjastasi. Minulle sen kertoi outo mies, joka yritti myydä minulle lamppua. Kun hän aloitti kertomuksen, hän heitti taikahiekkaa ilmaan, jolloin kuului tämä ääni. Joka kerta, kun kuulet taikahiekan äänen, tiedät, että on aika kääntää sivua. Aloitetaanpa. Tähtikirkkaana yönä tumman puhuva hahmo nimeltä Jafar johdatti luihua varasta salaiseen luolaan erämaassa. Mahtava tiikerjumalan pää nousi hiekasta ja aukaisi suunsa sisäänkäynniksi. Jafar komensi varkaan sisään. Tuo lamppu minulle. Loput aarteesta saat pitää, mutta lamppu on minun. Tiikerjumala pysäytti varkaan. Yksi vain saa tulla. Yksi, jonka arvo on sisäistä. Ilmaton timantti. Jafar kääntyi kumppaninsa papukaija Jaakon puoleen. Minun on löydettävä hänet, joka on hilmaton timantti. Kaukana Agraban torilla rääsyihin puettu vikkelä poika juoksi henkensä edestä varastamansa leivän takia. Pojan nimi oli Aladdin, ja hän onnistui pakenemaan apina ystävänsä Abun avulla. Istuessaan katolla nälkään anastetun leivän kanssa Aladdin katsoi vaatimatonta olosiansa. Jonain päivänä kaikki on toisin, Abu. Pukeudumme viittaan emmekä riepuihin. Ja katsomme pihoja palatsista, emmekä palatsia pihoilta. Lähistöllä ylhäisen palatsin puutarhassa sulttaani oli huolissaan, koska hänen tyttärensä Jasmine oli hylännyt viimeisimmän kosiansa. Lapsi! Sinun on lakattava torjumasta kaikkia kosioitasi. Lain mukaan sinun on naitava ennen seuraavaa syntymäpäivääsi. Jasmine silitti suruissaan lemmikkitiikeriään Rajiaan. Isä, jos menen naimisiin, haluan tehdä sen rakkaudesta. Myöhemmin illalla, vain 3 päivää syntymäpäivästään, Jasmine kapusi puutarhan muurin yli paetakseen tylsän palatsielämän paineita. Tietämättä, että hänen oma visiirinsä Jafar salaa juoni saadakseen vallan, sulttaani pyysi häneltä neuvoa tyttärensä suhteen. Vältellen sulttaania Jafar vetäytyi laboratorioonsa kehittelemään suunnitelmaansa. Kesken loitsujen salama iski tiimalasiin ja Aladdinin kuva ilmestyi. Jafar yllättyi huomatessaan, että Aladdin oli se hiomaton timantti, joka sai mennä luolaan noutamaan lampun. Jaago, käske vartijan Rasulin löytää tämä poika ja raahata hänet palatsiin. Jasmine, vihdoin vapaana, vaelsi läpi uuden maailman häikäistyen värikkään markkinatorin elämästä. Kun hän viattomasti otti omenan nälkäiselle pojalle, kojun omistaja huusi. Varas! Aladdin pelasti Jasminen arvaamatta häntä prinsessaksi. Olet uusi täällä torilla. Mistä olet kotoisin? Sillä ei ole väliä. Minä karkasin, enkä mene takaisin. Samassa Rasul nappasi Aladdinin. Jasmine komensi vartijaa vihaisena. Vapauttakaa hänet prinsessan käskystä! Hämmästyneenä prinsessan henkilöllisyydestä Aladdin pystyi vaan katsomaan häntä, kun Rasul, noudattaen Jafarin käskyä, raahasi hänet pois. Jasmine jäi suremaan Aladdinia, jonka Abu löysi kahlehdittuna hämärästä tyrmästä ajattelemasta Jasminea. Jafar naamioutuneena vangiksi ontui Aladdinin luokse. Tiedä, missä on sellainen aarreluola, joka tekisi vaikutuksen jopa ihanaan prinsessaasi poikaan. Tarvitsen nuoret jalat ja vahvan selän avukseni. Auttaisin mielelläni teitä.
Mutta kuinka pääsemme täältä? Jafar siirsi kiveä, joka paljasti salakäytävän. Hetkeä myöhemmin he riensivät läpi erämaan. Jafar johdatti Aladdinin ja Abun ihmeiden onkaloon. Tällä kertaa tiikerijumala salli sisäänpääsyn. Jafar huusi pojalle. Tuo minulle lamppu ensin, sitten saat koskea aarteeseen, mutta et ennen. Sisältä Aladdin ja Abu löysivät mahtavan luolan täynnä rikkauksia. Katsohan tätä. Vain kourallinenkin tekisi meistä sulttaaniakin rikkaamman. Abulla oli vaikeuksia pitää näppejään kurissa rikkauksien edessä. Kun Abu ja Aladdin tutkivat luolaa, kultahapsuinen Matto heräsi eloon ja leikitteli heidän kanssaan. Katso, Abu! Taikamatto! Matto leijui lähemmäksi. Sinunkin omistajasi tuli kai hakemaan lamppua. Tiedätkö, missä se on? Matto viuhahti matkaan ja näytti suuren luolan. Lamppu lepäsi pitkän portaikon laella. Aladdinin kavutessa Abu silmäili apinajumalan pitelemää mahtavaa timanttia. Aladdinin kurottaessa lamppuun Abu nappasi jalokiven. Välittömästi tiikerijumalan ääni kaikui luolassa. Olette koskeneet kiellettyyn aarteeseen. Ette enää ikinä näe päivän valoa. Luolasto tärisi voimakkaasti ja aarreröykkiöt muuttuivat tulisiksi vuoriksi. Aladdin, Abu ja Matto kompuroivat pakoon. Luolan sisäänkäynnillä Jaago rääkkyi. Jafar ojensi ylhäältä kättään Aladdinille. Ensin anna lamppu minulle! Jafar sieppasi lampun ja kätki sen viittaansa alle. Sitten hän päästi irti Aladdinista ja ravisti Abun päältään, tiputtaen heidät molemmat syöksyyn luolan pohjaa kohti. Se on minun! Kokonaan minun! Lampun voimalla hallitse valtakuntaa! Mutta kun Jafar etsi viitastaan lamppua, se oli poissa. Taikamatto pelasti ystävykset pudotuksesta samalla kun sisäänkäynti sulkeutui ja hiljaisuus valtasi luolan. Innokkaasti äänellen Abu otti lampun kätköstään. Aladdin nauroi. Abu, sinä pikku varas. Aladdin hieroi likaa lampusta nähdäkseen paremmin. Värikäs savu syöksähti ulos ja muotoutui jättiläismäiseksi lampun hengeksi. Hei, ootko sä paljon pienempi kuin mun viimeinen herra? Aladdin hämmästyi. Hetkinen, minä olen herrasi. Diabolis, teidän henkilökohtainen talousten kateuttaja, siis 3 kappaletta, uno, dos, stress. Ja häikäisevän upeasti henki esitteli taikavoimiaan. Ovelasti Aladdin puijasi hengen pelastamaan heidät luolasta tuhlaamatta toivomuksiaan. Sitten hän hymyili uudelle ystävälleen. Henki, jos sinä saisit toivomuksen, mitä toivoisit? Olla oma herrani. Se vapaus olisi suurempi kuin taikavoimat, kaikki aarteet, koko maailma! Minä teen sen. Päästän sinut vapaaksi. Käytän 3. toivomukseni sinun vapauttamiseesi. Henki ilahtui. No sitten. Ei kun taikomaan! Mitä sä sitten haluaisit? Pystyisitkö tekemään minusta prinssin? Hujauksessa henki taikoi upeat vaatteet ja palvelijat Aladdinille ja teki hänestä prinssi Alin. Palatsissa Jafar ja Jaago miettivät, mitä tehdä seuraavaksi. Jaago keksi idean. Otat prinsessan vaimoksi ja sitten tulisit sulttaaniksi. Jafar harkitsi sitä. Siinä on ajatusta. Innostuneena hän meni tapaamaan sulttaania. Avaten virallisen näköistä kääröä hän luki.
Jos prinsessa ei ole valinnut sulhoa ennen seuraavaa syntymäpäiväänsä, sulttaani valitsee hänen puolestaan. Ja jos sopivaa prinssiä ei löydy, prinsessan on naitava visiiri. Siis minut. Hypnotisoiden sulttaanin käärmesauvallaan, Jafar käski häntä järjestämään häät. Prinssi aliksi puettuna Aladdin ratsasti läpi Agraban basaarien avulla, jonka henki oli taikonut elefantiksi. Loisteliaissa vaatteissaan tanssijoiden, miekkamiehien ja lakeijoiden ympäröimänä hän marssi palatsin ovista. Sulttaani tervehti häntä innoissaan. Olen varma, että Jasmine pitää hänestä. Mutta Jasmine luuli, että hänen isänsä yritti taas naittaa häntä, tuli vihaiseksi ja poistui. Aladdin oli epätoivoinen ja henki tarjosi viisauttaan. Hengen neuvoa noudattaen Aladdin riensi prinsessan perään. Ensimmäistä kertaa tämä katsoi kosiaansa tarkemmin. Tunnenko minä sinut? Muistutat erästä markkinoilta. Jasmine siirtyi parvekkeen kaiteille ja kosketti Aladdinia kantavaa mattoa. Aladdin hymyili. Se on taikamatto. Tahtoisitko lähteä ajelulle? Epäröiden Jasmine tarttui Aladdinia kädestä ja astui matolle. Matto lennätti heitä. Jasmine kiitoi kätensä Aladdinin ympärille. Heidän allaan oli henkeä salpaava näkymä palatsista ja kaupungista kuun valossa. Lennolla Jasmine katsoi Aladdinia tarkemmin. Sinä olet se poika torilta. Tiesin sen. Miksi valehtelit? Aladdin vastasi hermostuneena. Totuus on, että minä joskus pukeudun tavalliseksi kansalaiseksi, mutta oikeasti olen prinssi. Kun taikalento päättyi, matto suuntasi takaisin palatsille. Ilotulitukset räiskyivät ja Jasmine tarttui Aladdinia kädestä. Tämä auttoi hänet parvekkeelle ja he katsoivat toinen toisiaan silmiin. Kärsimättömänä matto tönäisi Aladdinin suutelemaan Jasminea. Aladdin loisti onnesta. Nuku hyvin, prinsessa. Jasmine katsoi häntä silmiin. Hyvää yötä, komea prinssini. Jafar pelkäsi, että Aladdin pilaisi hänen suunnitelmansa naida Jasmine ja tulla sulttaaniksi, joten hän komensi Rasulin nappaamaan pojan ja heittämään hänet jyrkänteeltä veteen. Hukkumaisillaan Aladdin kurottautui lampuun. Ilmestyessään henki näki, että tästä oli leikki kaukana. Sanot vain, henki, pelasta minun henkeni, selvä? Aladdin nyökkäsi. Joo, se oli kyllä. Henki toteutti Aladdinin toisen toivomuksen ja taikavoimillaan nosti tämän pikaisesti pintaan. Palatsissa Jasmine riensi iloisena isänsä luokse. Voi isä, vietin juuri ihanan illan. Minulla on uutisia sinulle. Jafarin lumouksessa sulttaani katsoi tytärtään. Niin minullakin sinulle, Jasmine. Olen valinnut sinulle aviomiehen, Knight Jafarin. Jasmine katsoi vihaisena Jafaria. En ikinä nai sinua. Valitsen prinssi Aliin. Jafar nauroi. Prinssi Ali häntyi, kuten muutkin. Samassa Aladdin, vielä pukeutuneena prinssiksi, ilmestyi oviaukkoon ja paljasti Jafarin petturuuden. Kun Aladdin palasi huoneeseensa, henki hyppäsi riemuissaan lampusta. Hei, me kaikki rommut soikoon! Aladdin, saitte itsellenne prinsessan, mitä toivottekaan seuraavaksi? Henki odotti Aladdinin kiemurrellessa. Olen pahoillani, henki. En voi vapauttaa sinua. Jasmine ei saa tietää, etten ole oikea prinssi. Tarvitsen itse kolmannen toiveeni. Pettyneenä henki katosi takaisin lampuunsa. Jaago lensi huoneeseen. Ja sillä välin, kun Aladdin kävi puutarhassa, papukaija varasti lampun.
Jafar hieroi ahneesti varastettua lampua. Kun henki ilmestyi, Jafar tarttui häntä rinnuksista. Minä olen nyt herrasi. Myönnä ensimmäinen toiveeni. Toivon olevani sulttaani. Voimillaan henki muutti Jafarin vaatteet sulttaanin asuksi. Mutta kun Jafar saapui sulttaanina Aladdinin, Jasminen ja sulttaanin eteen, he kieltäytyivät tottelemasta häntä. Jafar komensi henkeä. Toinen toiveeni. Toivon olevani maailman mahtavin velho. Henki nyökkäsi masentuneena ja toteutti toiveen. Velhon taikavoimilla Jafar muutti Aladdinin prinssistä takaisin rääsyläiseksi. Katso nyt prinssiäsi! Aladdin katsoi katuvaisena prinsessaa. Jasmine, olen pahoillani. Kärkkään hankkiutumaan eron Aladdinista, Jafar sulki pojan ja tämän ystävät torniin ja lennätti sen maan ääriin. Hämmentyneen Aladdin ryömi lumesta ja kääntyi avun puoleen. Tämä kaikki on minun syytäni. Olisi pitänyt vapauttaa henki, kun oli mahdollisuus. Olen pahoillani, olen sotkenut kaiken. Minun on mentävä takaisin ja korjattava virheeni. Nopeasti Aladdin pelasti maton kaatuneen tornin alta ja hyppäsi kyytiin. Yhdessä he kiisivät pilvien yli kohti Agrabaata. Palatsissa Jafar istui majesteetillisesti valtaistuimella. Juuri kun hän oli saamaisillaan kaiken mitä halusi, Aladdin tuli takaisin. Jafar tyrkkäsi Aladdinin maahan ja taikoi Jasminen jättiläiskokoisen tiimalasin sisään. Luulitko, että voit päihittää maailman mahtavimman olennon? Ilman henkeä et ole mitään, poika. Aladdin keksi keinon, jolla vihdoin pääsisi eroon Jafarista. Saattaa olla totta, mutta hengellä on enemmän voimia kuin sinulla koskaan tulee olemaan. Järkyttyneen ajatuksesta Jafar sai idean. Olen valmis kolmanteen toivomukseeni. Toivon olevani henki. Taikavoimat viuhuivat Jafarin ympärillä, kun hän muuttui hengeksi. Jafar huusi riemuissaan. Maailman kaikkeus on komennossani! Aladdin otti lampun ja hymyi. Halusit siis olla henki? Nyt ole! Ja saat kaiken, mitä kuuluu kauppaan! Äkkiä isot kultaiset renkaat napsahtivat Jafarin ranteisiin ja lamppu kurottui häntä kohti. Jafar nappasi Jaagon jaloista mukaan, kun he molemmat katosivat lampun sisään. Henki nauroi ja taputti Aladdinia selkään. Kaikki Jafarin taioilla tuhottu palasi ennalleen, kun henki viskasi Jafarin lampussaan takaisin ihmeiden onkaloon. Aladdin ja Jasmine seisoivat parvekkeella. Jasmine, olen pahoillani, että valehtelin olevani prinssi. Henki ilmestyi heidän vierelleen. Al, suret turhaa. Onhan vielä yksi toive. Sanot vain ja olet prinssi taas. Ei. Minun on aika ryhtyä pitämään lupauksiani. Henki, toivon sinut vapaaksi. Tää? Renkaat katosivat hämmästyneen hengen ranteesta. Sulttaani hymyili. Olet todistanut arvosi minulle. Julistan, että tästä lähtien prinsessa saa naida sen, jonka katsoo arvoisekseen. Jasmine syöksyi Aladdinin syveen. Aladdin, valitsen sinut. Kun Jasmine ja Aladdin suutelivat, onnellinen henki katosi taivaalle. Näitä Alibaban rosvoja sekä tarinoita tuhannen yön. Mutta herra on sulla hihassa, taika tämä, joka laudalta lyö. On sulla voimaa kehän nurkassa, sulla paukusta on parhaimmat. On iskua, voimaa ja hauista, kunhan lampuasi kihlotat.
Mä sanon, herra Aladdin, sir, nyt pitää olla saa. Mä sulta tilauksen kirjainen, ei oo kaveria parempaa. On herkku hetkesi, ja heikki tarjoaa. Nyt jo korvaan kuiskaan toiveesi, ei oo kaveria parempaa. Näin on, saat kohteluista parhaan. Oot pomo, jehu, rikas. Jos haluttaa, niin sano vaan, vaikka kuinka paljon baklavaa. Kohdasta tilaa ja piikin kokonaan. On juttu uus tää tilaitus, ei oo kavereja parempaa. Oh my! No, no! Tipperin padanplats! Eikä muut kai näin, näitä osaakaan. Eikä muut saa näin, näitä hatustaan. Ja kun mä sanon puu, no kappas vaan! Aina kun mä abracadabra revitän taion noidun sekä hävitän. Täällä leukaa auo, mulkoinen, kun sinun rukousis vastataan. Täältä löytyy kirjat hulluille, tän hengen kanssa niitä tarvitaan. Suuri halu käydä sua auttamaan, anna tulla sanot toivomus. Löytyy niistä kilsa kaupalla, no silloin toimi lampun kilotus. Oho, herra Aladdin, sir, nyt toiveet pöytään vaan. Sä toiveesi, sä tuhmeli. Ei oo kaveria, joo, kaveria, oo, ei oo. Kaveria, joo, kaveria, oo, ei oo. Kaveria, parimpaa. Ei oo kaveria parempaa. Ja niin päättyy tarina, hyvät ystäväni. Voit olla varma, että jokainen, paitsi Jafar ja Jaago, elivät elämänsä onnellisena loppuun asti. Väitetäänpä, että Aladdinin henki kulkee vapaana vielä tänäkin päivänä. Totta vai ei, kukaan ei tiedä. Jos haluat kuulla tarinan uudestaan, sinun tarvitsee vain kääntää kasetti. Kaikki tämä on myös toisella puolella. Näkemiin, kunnes jälleen tapaamme.